Minkälaisia ihmisiä sun mielestä täällä Jumalan palveluksessa on? No sellaisia hyvin iloisia ja pyörätuoli ihmisiä ja sitten sellaiset, jotka vanhoja ja nuoria ja iloisia ja vähän surullisia ja sitten täällä on vielä sellaisia, joka ei pysty kävelemään normaalisti ja niiden pitää vähän kyykistää selkää. Sä oot ollut aika monta kertaa täällä kirkossa erilaisissa hommissa. Mitä sä oot täällä tehnyt? Kantanut kolehtia ja sitten mä oon niitä lappuja ovella keräämässä ja kynttilä antamassa. Niin ojentamassa kynttilöitä tuolla ehtoollisella. Mikä on kaikista mukavinta maapallolla? Kantaa kolehtia. Minun mielestä se on, miten se osaisi sanoiksi pukea, se on semmoinen lämmin tunne ja semmoinen, minusta tuntuu, että ihmiset kun tulee kirkkoon, niin niistä tuntuu hyvältä, että on muitakin kuin pelkkiä seurakunnan omia työntekijöitä. Semmoinen tunne on, en tiedä tunteeko ihmiset niin, mutta siltä se vaikuttaa. Kyllä seurakuntalaiset on tullut enemmän mukaan, kun seurakuntalaisia saa olla mukana avustamassa jumalanpalvelusryhmässä, niin enemmän tulee seurakunta lähelle niin seurakunnan toiminta, niin kaikkia seurakuntalaisia. Niin ja sitten itse tämä jumalanpalvelusryhmän toiminta silloin alussa, niin kyllähän me itse kukin oltiin arkoja ja voi jo tehdä virheitä ja onko minusta lukijaksi ja kaikki tämä sakaastikin tuntui, että niin, ja onhan tämä kirkkohan pyhä paikka, mutta tämä tuntui niin, että voiko tänne tulla nyt muuta kuin papit ja ei vähän tämmöinen. Ja niin. Sitten pikkuhiljaa siihen on niin kuin päässyt sisälle ja tämä on aivan ihanaa, että on mukava tulla. Ja tämä on mukava kirkko muullakin kuin jumalanpalvelusryhmän aikana. Niin kuin silloin kun ei ole itse töissä, niin on mukava tulla. Ja sitten niin kuin mä ainakin itsekin koen sen niin, että seurakuntaelämä on tullut paljon niin kuin rakkaammaksi tai läheiseksi tämän myötä. No se on niin vaikea sanoksi pukia, mutta sillä lailla, että se on niin ennen tuli kirkkoon, niin ei sitä niin niitä tekstejä sillä lailla niin varmaan oikeasti kuulu sillä lailla. Tai niin niihin ei osannut syventyä, mutta nyt kun niitä itsekin lukee ja ollut arkana, kun ensimmäisen kerrankin on lukenut, niin tuntuu, että ei kävelemään pääse. Niin se sitten vaan tulee sillä niin lähelle ihtiä ja tuntuu sillä lailla, että varmaan se tulee lähelle niitä läheisiä ja sitten vähitellen kaikkia muitakin. Kerro, mikä susta on hauskinta Jumalan palveluksessa? Lukeminen. Sä tykkäät siitä? Mitä muita hommia sä teet, kun luet täällä Jumalan palveluksessa? No, kerään kolehtia. Ennen Jumalan palvelusta oli joku jännä homma tänään. Muistatko? Täällä Sakastissa. Pistettekö te Petran kanssa kellot soimaan? Joo. Miten te sen teitte? No, väännettiin vaan yhdestä nupista ja sitten se meni päälle. Mun mielestä siinä tulee enemmän just se, että tää ei ole vaan sitä, että semmoinen niinku show, että täällä on jotkut papit on silleen, että ne on tälleen, että no niin, että mepä tultiin teille tekemään tämmönen ja pysykää te siellä penkissä, että me kyllä hoidetaan tää homma. Että tulee enemmän semmoinen, että jokainen saa osallistua. Ihan siitä riippumatta, minkälainen ihminen sä oot, minkä ikäinen sä oot, niin siitä riippumatta sä saat osallistua ja tuoda just sen oman panoksesi siihen. Ja sitten se, että ei seurakunta voi koostua vaan tuolla yhden ikäisistä. Et mun mielestä se on niinku mukavaa, jos on niinku kaiken ikäisiä, että siinä niinku tavallaan vanhemmilta ihmisiltä oppii. Mä niinku itse vaan niinku toivoisin, että tavallaan nuoret ymmärtäisivät, että nekin voi tulla tänne. Joo, meillä itse asiassa, oliko se nyt keväällä? Joo, oli keväällä meillä oli semmoinen, meillä on toiminut noin jumalanpalvelusryhmät, niin oli semmoinen, että sinne toivottiin monenikäisiä ihmisiä keskustelemaan niin kuin jumalanpalvelusryhmien toiminnasta ja siitä, miten sitä voidaan vielä kehittää.
Niin siellä otettiin ihan erikseen niin silleen, että kun oliko meitä 3 nuorta, niin sitten me niin kerrottiin, mitä mieltä me ollaan tästä asiasta. Ja sitten ihan saatiin esitellä sitten kaikille, ketä siellä oli, niin omat ajatukset. Se oli mun mielestä silleen, että kyllä meitä kuunnellaan.